kiekon Suomen puolustukseen. Lauri Kela maalin takaa vauhtia. Suomi lähtee viisikkona liikenteeseen. Slovakian trappi on tähän asti pelissä toiminut hyvin silloin, kun Slovakia on joutunut siihen turvautumaan. Suomi kyllä mielellään pelaa suomalaisen tyylin kiekkokontrollin kautta, kun taas Slovakia on sitten hyökännyt hyvin nopeasti. Ja nyt taukia ylivoimahyökkäys Slovakialle. Jakub Dubravikin laukaus on kuitenkin loppujen lopuksi Kerkolalle yllättävänkin helppo selvitettävä. Ehkä siinä Dubravik tyytyy myös vähän turhaan helppoon ratkaisuun. Vielä yrittää Slovakia kuitenkin kerran. Kiekko on pelattavissa ja Kerkola yrittää kömpiä sen päälle.